No niin, moikka moi kaikille. Me ollaan täällä hei tänään tämmöisen päivän polttavien aiheiden äärellä ja keskustellaan vähän siitä, että kun ihmiset on tänä päivänä niin hämillään, ei oikein tiedä, että mihin tämä maailma on menossa. Ja mun kanssa täällä Kalle. Moikka Kalle. Moikka Elias, hauska nähdä sinut. Samoin, samoin. Mitäs mieltä sä Kalle oot, eikö näytä aika sellainen haastavalta tämä nykypäivän tilanne täällä maailman menossa? No itse olen ihan huomannut monta kertaa, että kun katsoo ihmisiä kadulla, että ne on aika allapäin ja katseet on melkein alaspäin. Ja se tuntuu jo silloin, että on huolia, on murheita, monenlaisia. Ja mä uskon kuitenkin, että ratkaisu löytyy, kun me opitaan kuuntelemaan, sanotaan nyt Jumalan sanaa ja sillä tavalla. Joo. Joo, tosiaan, niin jo ennen koronaa niin oli tosi iso osa, varsinkin nuorista, oli kärsin masennuksesta ja oli aikamoissa haasteissa. Ja sitten kun tuli vielä tämä korona tähän päälle, niin tosi paljon ihmisillä on tänä päivänä hämmennystä ja ahdistusta ja pelkoa ja kaikenlaisia ongelmia. Ja sitten myöskin vielä taloudellisia ongelmia ja vaikka mitä. Ja me ollaan tässä Kallen kanssa vähän pysähdytty niin kuin miettimään näitä asioita, että miten me voitaisiin niin kuin kertoa tai tarjota ihmisille jotain sellaista, mikä helpottaisi tilannetta. Vai mitä Kalle? Koska se on hyvin tärkeää, koska niin kuin tavallaan sydämessä on suru ja huoli siitä, että nuoret voi huonosti ja jopa vanhemmat ihmisetkin ne voi huonosti. Ja sen takia, mitä itse olen saanut, niin haluan kertoa niitä myös ystävä teille, jotka olette nettikuulijoita tänään tässä hetkessä. Joo, tosiaan niin minulla oli tuossa mielessä yksi Raamatun paikka, niin haluan tuosta muutaman jakeen lukea. Ja minusta tämä hyvin kuvastaa tämä tilanne sitä, mitä on ollut Jeesuksen aikana ja mitä on tänä päivänä. Eli täällä Matteus 9 ja 36. Nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljätyt niin kuin lampaat, joilla oli paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. Jeesus katteli niitä ihmisjoukkoja siellä ja ne oli tosiaan niin aika sellaisia allapäin ja murheellisia ja masentuneita. Tämä sana oikeastaan tarkoittaakin, että he olivat masentuneet ja voimattomia ja hellittänyt. He olivat antaneet niin kuin periksi. He olivat menettäneet toivonsa. Ja tämä sana sääliä niin tarkoittaa niin kuin tällaista syvintä mahdollista säälin tunnetta, vaikutusta, mitä Jeesuksella oli. Ja minusta tänä päivänä on hyvin paljon samanlaista tällaista, että ihmisillä on tällaista toivottomuutta ja ne ei oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä ja mihin tämä kaikki johtaa, mitä tästä seuraa. Ja tänäkin päivänä Jeesus säälii ihmisiä, kärsiviä ihmisiä, niitä, joilla on toivottomuutta ja paljon ongelmia ja kaikkea ja masennusta. Masennus oikein tämän päivän niin kuin tämmöinen kansantauti. Mutta on olemassa vastauksia näihin asioihin. Niin, mullekin kerrottiin aikoinaan, kun mä olin vielä sillä tavalla maailmassa, että mulla ei ollut usko Jeesukseen, niin mulle monet tuli kertomaan, että ota Jeesus vastaan, sun elämään tulee muutos. Ja mä olin kuitenkin sen verran ehkä nuorempi vielä ja sanoin, että ei mä tarvitse vielä. Ja kuitenkin mä aloin ne etsimään ja mä tiesin, että mulla on kuitenkin vanhemmat, jotka esirukoilijat olivat ja muuta sillä tavalla. Mutta se maailman henki vei mua kuitenkin niin paljon syviin asioihin, että mä aloin väsymään. Ja silloin mä aloin jo etsimään, että herra, missä sä olet? Ilmesty konkreettisesti mun elämään. Ja tämä sai niin kuin se alkusykäyksen minunkin elämään, että se maailmassa, mikä mä yritin täyttää sieluelämää, sydäntäni, maailman asioilla, niin vähitellen mä huomasin, että mulle tuli kaipuu Jumalan puoleen ja ymmärsin jälkeenpäin, että Jumala vaikutti henkensä kautta, että minä alan etsimään hänen kasvojaan.
Siksi on niin tärkeää nähdä, että Jumala sääli ihmisiä. Mä uskon, että tänäkin päivänä Jumala sääli on paha mieli siitä, että on niin paljon sieluja, jotka on vielä ulkopuolella. Haluavat täyttää sydämensä maaperään, sieluelämänsä kaikilla mainoksilla ynnä muuta, mitä silmät, pyynnöt näkee ja korvat kuulee. Toisin sanoen väärillä asioilla, niin kuin oli minunkin kohdalla aikoinaan. Mutta se, että kun Jumala kutsuu, ja on vilpitön sydän sanomat, Herra, vie minua eteenpäin, johdata minua, ilmesty mun elämään konkreettisesti. Ilman muuta, niin Jumala haluaa ojentaa käteensä tänä päivänä. Juuri kun me ollaan heikkoja, syntisiä, tuntuu, että ollaan niin likaisia ja sillä tavalla. Mutta Jumala tuli just heikkoja varten auttamaan ja nostamaan, jotta me voitaisiin täyttyä hänen läsnäolollaan, meidän sydämemme alkaisi muuttumaan, tulemaan pehmeämmäksi, olemaan niin kuin tarvitseva, että tarvitsen Jumalaa, elävää Jumalaa. Samoin oli mun kohdallakin, että monet, mä näin uskovat, oli erilaisia ihmisiä. Ne oli niin valoisia, iloisia, ja mä kaipaisin tota, mutta se, että silloin kun oli vielä maailmassa kiinni, enkä ollut valmis luovuttamaan sitä itseäni Jumalan työhön, niin silloin sen takia mä löin monta kertaa päätäni seinään ihan turhan takia. Et no, kysymys on lopuksi siitä, mitä minä teen, mitä minä valitsen elämälläni tänä päivänä. On ahdistusta, masennusta, mutta siihen on ratkaisu, siihen on lääke. Ja Jumalan sana on yksi lääke siinä suhteessa, niin kuin tässä just Elias toikin esille, että ihmiset ovat tavallaan orpoja, yksinäisiä. Mutta Jumalan myötätunto, sääli, mikä on todella, niin hän näkee jokaisen tilanteen. Ystävä, nyt sinunkin tilanteesi, kun sä oot siellä kotisohvalla tai missä tahansa kuuntelin, niin Jumala haluaa puhua sinulle. Hän ei ole sellainen paimen, joka haluaa sanoa, että hei, mä otan kohta sua niskasta kiinni ja vien sinut taivaassa valtakunta. Ei, vaan Jumalan valtakunta on aina valinta itse kunkin kohdalla. Ja loppujen lopuksi valinnan tekee Jumala itse. Vai mitä meinaat, Elias? Joo, tosiaan niin tuolla sananlaskuissa on tuommoinen kohta 29.18, missä ilmoitus puuttuu, siinä kansa käy kurittomaksi. Tai englanninkielinen Raamattu sanoo, että ilman näkyä ihmiset menehtyvät. Ja ilman näkyä tai ilman ilmestystä, ilman sitä ohjausta, että mitä elämässä kannattaa tehdä, niin tulee ongelmia. Mä katsoin tuossa ihan, oliko se torstaina, tuli tämmöinen ohjelma kuin Vaaralliset kadut, tämmöinen dokumentti tuolta Milwaukeesta, USAsta. Niin siellä oli paljon oli katuväkivaltaa ja kaikenlaisia ongelmia. Ja ne nuoret ampu siellä toinen toisiaan. Siellä kuoli koko ajan ihmisiä kaduilla. Oli ihan hirveitä ongelmia. Ja sitten tämä toimittaja haastatteli niitä nuoria siellä kaduilla ja kysyi, että miten teidän elämä on mennyt, mitä teille kuuluu. Ne oli sellaisia kavereita, joilla ei ollut isää. Joku oli vaan ollut käynyt ja lähtenyt pois ja nämä oli syntynyt, nämä nuoret lapset syntynyt ja heistä oli tullut näitä nuoria. Ja heillä kukaan ei ollut ohjaamassa. Heillä oli ehkä äiti, mutta heillä ei ollut isää. Kukaan ei ollut kertomassa näkyä tai ilmoitusta, mitä elämässä kannattaa tehdä. He olivat ihan niin kuin hukassa. He olivat niin kuin niitä nääntyneitä lampaita siellä, mitä Jeesuskin puhuu. Eli se niin kuin puhutteli tosi paljon, että ilman näkyä ihmiset menehtyy. Ihmiset niin kuin joutuu ongelmiin ja ne ihan jostain pienistä syistä, mitättömistä asioista, ne ampu hengiltä toinen toisiansa siellä kadoilla. Se oli ihan hirveätä ajatella, että kuinka tärkeää on, että meillä saa olla se paimen, meillä saa olla hyvä paimen, meillä on isä, taivaallinen isä. Ja jos meidän elämäntilanne on niin kuin sellainen, että meillä ei ole sitä johtoajatusta, että joku meitä neuvoisi ja ohjaisi ja toisi näkyä meidän elämään, niin taivaallinen isä voi olla meidän isä. Hän voi olla se paimen, joka johtaa lampaitansa. Ja kun me luetaan Raamattua ja saadaan elävä yhteys Jumalan kanssa, elävä yhteys Jeesuksen Kristuksen kanssa, niin silloin me löydetään se ohjaus ja se näky ja se ilmoitus. Ja silloin Jumala pääsee vapauttaa meitä näistä
masennuksesta ja toivottomuudesta ja voimattomuudesta ja siitä periksi antamisesta. Jumala haluaa tulla isäksi, hän haluaa tulla hyväksi paimeneksi meille Jeesuksessa Kristuksessa ja antaa meille tarkoituksen elämää. Joo, näin se on. Samoin niin kuin tuttu salmi, varmaan ystävä sullekin, sä oot kuullut jo varmaan rippikoulussa ja muuallakin, että salmi 23, niin siellä puhutaan juuri, että viherisen niitylle hän vie meidät lepäämään. Siis meidän paimenemme haluaa, että meillä olisi hyvä olla. Tässäkin maailman ajassa, vaikka kuin tuntuu, että on vaikeata, ei oikein löydä ratkaisua elämään, mutta Jumala haluaa, että hän on se hyvä paimen, Jeesus Kristus. Ymmärrämme myös siitä, että Jeesus oli kuulijainen omalle isälleen. Ja isä halusi, että kaikki sielut pelastuu. Ja se on hyvin tärkeä asia niin kuin isän luonteen ominaisuudessa nähdä, että hän välittää jokaisesta. Mä muistan aikoinaan, mullekin kerrottiin väärin Jeesuksesta, että älä kuuntele sitä, että ne on vaan uskovien touhuja. Mutta kuitenkin, että ne, jotka eivät tunne Jeesusta, niin nämä tuo monta kertaa valheita. Niinhän minäkin puhuin välillä valheellisesti, ei ihmisiä tarvita ja noin. Monellekin ystävälle sanoo, että ei, kyllä me tässä pärjätään. Mutta kun me tarpeeksi väsytään, me emme todella pärjää, koska meillä on väärät valinnat, väärät suunnitelmat elämäämme. Ja olemme tietysti olemme sokeita ollut. Ja se sokeushan vie meitä aina ahdinkoon ja suurempaan ahdinkoon. Niin kuin me tänäkin päivänä näemme, että ahdistus on kasvanut, mitä on tuotu jo esille. Mutta valoa tulee niin paljon, kun me käännytään Jumalan puoleen. Jumala haluaa täyttää läsnäololla niin, että me voimme niin kuin nousta näkemään uudessa kirkkaudessa koko tämän maailman. Samoin oli mun kohdalla, kun mä uudesti synnyin, mä näin ihan uudella tavalla kaikki, mitä mun ympärillä oli. Ne oli paljon kirkkaampia värejä ynnä muuta. Toisin sanoen ahdistus ja masennus vie meitä synkkyyteen. Ja Jumala haluaa nostaa meidät pois kaikesta synkkyydestä. Hän virvoittaa meidän sielumme, hän ohjaa meidät oikealle tielle nimensä tähden. Mä aloin pikkuhiljaa uskomaan, että Jeesuksen nimi ja Jumalan sanaa tekee tehtävänsä meidän jokaisen kohdalla. Ensinnäkin alkoi minun kohdalla. Miten sä itse oot kokenut? Tekeekö sanaa tehtävänsä? Joo, kyllä. Jumalan sanasta saa voimaa. Moni niin kuin ajattelee, että tämä on jotain tämmöistä vanhanaikaista historiaa ja jotain tämmöistä tylsää juttua, mutta todellisuudessa, niin kun lukee Jumalan sanaa, niin se Pyhä Hengen voima tulee sen sanan kautta meidän elämään. Ja jos kun ihminen on tullut uskoon ja se lukee sanaa, niin se voima kasvaa. Ja jos se laiminlyö se sanan lukemisen, niin silloin se voima heikkenee. Eli se on se meidän niin kuin ruoka, mistä me vahvistutaan. Ja kun Pyhä Henki saa meitä täyttää, niin se on meidän juoma. Me tarvitaan sitä Jumalalta tullutta ravintoa. Näin se on. Ja evankeliumissa puhutaan juuri, että evankeliumi on meidän voimamme. Mulla oli tätä vaikea ymmärtää, että miten Jumalan sanasta voi tulla voimaa minulle. Mä olin tottunut lukemaan kaikenlaisia päivälehtiä ja sillä tavalla, eikä siellä tullut muuta kuin monta kertaa huonoja asioita. Mun tuli paha mieli, kun mä luin niitä lehtiä. Mutta tänä päivänä mä ymmärrän, että mitä lukee, sitä myös se rakentaa meidän sydäntämme. Ja mä olin mun sydän paatui siihen maailman otsikkojen kohdalla jo monta kertaa. Siksi mä oon ymmärtänyt, että se mitä me luetaan, siinä syntyy joko elämää tai kuolemaa. Kun me luemme Jumalan evankeliumia, se synnyttää puhdasta elämää, se uudistaa meitä. Me saadaan kokea, että meidän sisäinen olemuksemme eheytyy, parantuu kaikesta menneisyydestä, ennen kaikkea uudesti syntymisessä. Mitä mieltä sinä olet uudesti syntymisestä? No joo, Jeesus sanoi sanassa, että ei kukaan, joka ei synny uudesti ylhäältä, niin ei voi päästä sisälle taivasten valtakuntaa. Eli ei se riitä, että meillä on hyviä tekoja tai me eletään kiltisti ja hyvin. Se ei niin kuin vaan riitä, koska me kaikki ollaan kuitenkin vajavaisia syntisiä Jumalan edessä. Mutta kun me otetaan vastaan Jeesuksen lunastustyö, me otetaan niin kuin Jeesus antaa oman hyvyytensä, oman vanhuskautensa, oman syyttömyytensä meille niin kuin lahjana vastaan. Kun me otetaan Jeesus vastaan, niin silloin me uudesti synnytään ylhäältä ja silloin me kelvataan Jumalalle, silloin me ollaan taivastiellä. Eli on tosi tärkeää, että me uudesti synnytään ylhäältä Pyhästä Hengestä.
ja Jumala tekee se on, Jumala antaa sen lahjana meille, se on iankaikkisen elämän armolahja. Se on niin kuin joululahja, mikä voi koska tahansa ottaa niin vastaan. Amen. Ja Jumala tarjoaa sitä kaikille ihmisille jatkuvasti. Sun ei tarvitse sanoa vaan kyllä, Jeesus, tuu mun sydämeen asumaan. Anna mun synnit anteeksi ja ole mun Herra. Niin hän tulee sun sydämeen ja uudesti synnyttää. Sun ei tarvitse itse tehdä mitään muuta kuin sanoa kyllä Jumalalle. Jumala uudesti synnyttää sun henkesi ja sä pelastut. Ja sun nimillä kirjoitetaan Karitsan elämän kirjaa. Halleluja. Se on mahtava lahja. Ainoa yksi asia, mitä mä oon katunut tässä uskoon tulossa, on se, että miksi mä en älynyt tulla aikaisemmin uskoon. Mä olisin säästynyt paljon monelta murheelta, jos mä olisin aikaisemmin ottanut Jeesuksen vastaan. Se on ainoa asia, mitä mä oon katunut. Mutta todella mä iloitsen ja riemuitsen, että mä saan olla uudesti syntynyt. Jeesus on mun Herra, hän on mun pelastaja ja hän on joka päivä mun kanssa. Mä en ole hukassa, mä en ole masentunut, mä en ole toivoton. Sen takia, koska Jeesus on mun kanssa. Jeesus haluaa olla myöskin sun kanssa. Ota hänet vastaan. Näin se on. Kun me tunnustamme suullaan ja sydämme uskolla, niin me otetaan sellaisia askeleita, mitä emme tavallaan niin kuin ymmärrä, kun me olemme maailmassa. Mutta me otamme harjoituksen kentällä, vaikka että Herra, mä haluan oppia tuntemaan sinut. Me lähdetään muutoksen tielle. Muistan aikoinaan, kun mä olisin hoitamassa ihan uskon alkuvaiheessa lampaita, niin mä ymmärsin, että kun heillä oli nälkä ja ne siellä laulovat ääneen, että hei hei, leipää puuttuu, näin käytän leikkimille sanottuna, mutta se, että kun mulla oli vain ämpäri ja mä pikkusen kolistelin ämpäri, ne tiesi, että nyt tulee ruokkia. Sama tilanne on, että Jumala itse haluaa tulla ruokkimaan meitä, juuri kun tässä Elias just kertoo, että Jumalan sana on ruoka meille. Se on elämän leipä meille. Samoin lampaatkin, niin loppujen lopuksi lampaat, niin ne on lauma-eläimiä. Samoin me ihmisetkin, kun me oltiin huonolla tiellä, me haluttiin viihtyä siellä, missä oli samankaltaisia. Mutta mä huomasin heti, kun mä uudesti synnyin, mulle tuli ilo olla uskovien veljen ja siskojen kanssa, koska se tuli jotain uutta yhteyttä, uutta syvyyttä. Ja mä en halua koskaan menettää sitä syvyyksiä, missä Jumala on vienyt minua eteenpäin. Samoin on tänäkin päivänä, niin Jumala kuulee meidän äänemme. Hän ei ole sellainen Jumala, joka sanoo, että minä en halua kuulla sun ääntäsi. Psalmi 139 ja 1 puhutaan juuri, että et ehkä tunne minua, mutta minä tiedän sinusta kaiken. Mun mielestä tämä on hyvä asia siitä, että Jumala tuntee sinun sydämesi, sun sydämen maaperää. Hän on valmis suunnittelemaan ne alkuperäiset suunnitelmat sinunkin kohdallesi, mitä Jumala on suunnitellut sinun kohdallesi. Siksi on hyvä lukea psalmia myös ja siellä tulee sanomaa meille, että kuka on meidän turvamme tänäkin päivänä loppujen lopuksi. Koetko sinä, Elias, turvallisuutta tänä päivänä omalla kohdallasi? Kyllä todellakin, että Jumala on ottanut multa pois kuoleman pelon, Jumala on ottanut pois multa koronan pelon, Jumala on ottanut multa pois ihmispelon ja kaikenlaisia pelkoja Jumala on riisunut pois. Ja koska Jumala on rakkaus ja rakkaudessa ei ole pelkoa, sanoo Raamattu, se todella pitää paikkansa. Kun Jumala on sun elämässä, niin kaikki pelot lähtee pois. Se on tosi tärkeä juttu, koska pelko on yksi sellainen asia, mikä sitoo ihmisen elämää ja tuo paljon erilaista rajoittuneisuutta ja ongelmaa ihmisen elämään. Mutta kun ihminen saa vapautua peloista, kaikenlaisista peloista, niin se tuo valtavan vapauden. Silloin voi tehdä sellaisia asioita, mitä aikaisemmin ei olisi tullut mieleenkään. Vai mitä, Kalle? Niin, no näin se on, että menneisyydessä ei osata katsoa tulevaisuuteen oikealla tavalla, vaan siinä matkalla järkeillään hirveän paljon. Mä muistan itsekin järkeilin niin paljon, että mitä on ensi vuonna, mitä ensi kesänä ja entäs seuraavana jouluna. Mulla oli tämmöisiä ajatuksia hyvin paljon, mutta kun mä tulin uskoon, niin mä aloin näkemään, että kuljetaan hetki kerrallaan, jopa päivä kerrallaan ja luotetaan elävään Jumalaan, joka vie meitä eteenpäin. Hän on luvannut huolehtia meistä ja se antaa mulle turvallisuutta. Ja me voidaan Jumalaa kuitenkin koetella päivittäin ja nähdä, että kuulinko
kun mä enää oikein. Mutta monesti mä oon kuullut, että Jumala henkilökohtaisesti puhuu mulle sillä tavalla, että mä ymmärrän, että tämä oli Jumalan ohjausta, tämä oli Jumalan puhetta, ja se vie minua sitten näkemään niin, etten katso menneisyyteen, koska menneisyydestä on helposti, tulee paljon vielä huonoja asioita, mutta me voidaan sanoa stop niille huonoille asioille ja nähdä, että Jumalalla on paljon parempia ajatuksia. Ystävä, joka katsot siellä ja kuuntelet nettiä, niin varmaan sinuakin on ollut monta kertaa vaikeuksia monien menneisyyden asioiden kanssa, nyt le uudestaan kiusaamaan sinua, mutta sinä voit sanoa niille, että Jumala huolehtii minusta, niin kuin minäkin usein teen, että mä pyydän, että Herra, sun sanasi niihin tilanteisiin, etten lähde katsomaan niitä kiusaavia ajatuksia tai mitkä erottaa meidät helposti Jumalasta. On tärkeää nähdä, että Jumala on meidän elämämme Herra. Ja hän haluaa uudistaa meidän sydäntämme niin, että me voidaan katsoa, niin kuin sanakin sanoo, että meidän sydän on ankkuroituna Kristukseen. Sekä ei tule itsestään, ellen kun me mietiskellään asiaa, miten Jumala on ankkuroitunut meihin asumaan ja vaikuttaa meidän sydämessämme. Miten sä itse koet, Elias, sydämen tilanteessa tänä päivänä? Joo, kyllä. Se on ihan totta, mitä Kalle sanoo, että Jumala todella niin kuin ihan kokonaisvaltaisesti on sitoutunut huolehtiin omien lastensa elämästä. Sä otat Jeesuksen vastaan ja Jumala tulee sun elämään, niin sä voit kaikki sun asiat kertoa Jumalalle. Sä voit ihan jakaa ihan kaikki hänen kanssa. Sä voit koska tahansa jutella Jumalalle. Rukoileminen tarkoittaa keskustelua Jumalan kanssa. Ja Jumalan kanssa kannattaa keskustella, hänelle kannattaa kertoa kaikki murheet. Raamattu sanoi, että heittäkää kaikki murheet hänen päällensä. Sä voit ikään kuin heittää hänelle sun kaikki murheet. Ja Jumala auttaa sua ihan kaikissa pienissä ja isoissa asioissa. Hän on sitoutunut sun elämään silloin, kun Jeesus on tullut sun sydämeen asumaan. Voitaisko me hei tässä vaikka lopuksi rukoilla vielä hetken aikaa ennen kuin päätetään tällä kertaa tämä ohjelma ja jatketaan sitten ensi kerralla lisää. No niin. Joo, kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Amen, halleluja. Tahdot siunata meitä jokaista ja sä tahdot niin kuin avata ovet taivaan kirkkauteen niille, jotka ei vielä sua tunne. Ja kiitos Herra, että me voidaan tässä yhdessä vaikka rukoilla, jos Kalle vaikka rukoilla mun perässä, sä voit rukoilla tämän rukouksen, jos sä haluat, että Jumala tulee tuomaan lohtua ja toivoa ja pelastusta ja parantumista sun elämään. Niin rukoile mun perässä, että kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Että sä kuolit ristillä mun puolesta. Sä kuolit minun tähteni ristillä. Ja maksoit mun kaikki syntivelkani. Ja maksoit kaikki minun syntivelkani. Jeesus, mä tunnustan mun kaikki syntini. Jeesus, mä tunnustan kaikki syntini. Ja pyydän, anna mulle anteeksi. Ja pyydän, anna minulle anteeksi. Puhdista mut kaikesta synnistä. Puhdista minut kaikesta synnistä. Ja tule mun sydämeen asumaan. Ja tule minun sydämeeni asumaan. Ja ole mun Herrani. Ole minun Herrani. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Mä julistan, että kaikki sun synnit on anteeksi annettu. Jos sä rukoilit tämän rukouksen, kaikki sun synnit on anteeksi annettu. Ja Jeesus Kristus on sun Herra. Amen. Amen.